Puhutaan vähän noista tulipalopakkasista. Onko se joku vanha sanonta vai onko se ihan oikea asia? No, ihan hyvä, että tuli puheeksi. Tulipalopakkaset kuulostaa vanhan kansan sanonnalta, mutta se oikeasti liittyy siihen, että silloin kun meillä on kovat pakkaset, niin meillä on myös tilastollisesti enemmän tulipaloja. Niitä monesti aiheuttaa se, että me lämmitetään enemmän silloin kylmien säiden aikaan, ja kun ilma on kuivempi, ilman kosteutta on vähemmän, niin rakenteet on myös herkempiä tulipaloja syttymään. No mikäs niitä tulipaloja sitten lisää? Joo, eli niitä tulipaloja, tai se tulipaloriski lisää se, että kun kylmällä säällä lämmitetään jatkuvasti, ja esimerkiksi kevyt hormeja, mitä on nykyään uusissa rakennuksissa, niin ne ei ole tarkoitettu semmoiseen jatkuvaan lämmittämiseen, että koko päivä poltetaan, vaan se pitää päästää välillä jäähtymään se hormi. Ja toinen on sitten se, että esimerkiksi siellä läpivienneissä, niin se rakenteet vaan ylikuumenee siellä, eli pitää aina välillä käydä siellä välipohjassa katsomassa, millainen se piipun läpiviennin paloeristys on siellä, ja että se piippu on kunnossa. Ja sitten yksi on tietysti tämä, että nokipaloja ehkäistään taas sitten sillä, että se piippu on nuohottu. Esimerkiksi vakituisessa käytössä oleva rakennus niin pitää nuohota vuoden välein, ja satunnaisessa käytössä oleva vapaa-ajan asunto, niin piippu pitää nuohota enintään 3 vuoden välein, mieluummin tietysti useammin. Täytyykin soittaa nuohoojalle. No kyllä kannattaa, jos ei sitä ole tänä vuonna tehnyt, niin kannattaa se tehdä. Ja samalla se nuohooja katsoo myös sen piipun ja sen itse tulisijan kunnon. Mitenkäs noin lisälämmittimet sitten? No se on tietysti semmoinen, että jos sitä joutuu sitä rakennuksen, se ei se oma lämmityskapasiteetti riitä ja joudutaan tämmöisiä ostamaan esimerkiksi tämmöinen irrallinen lisälämmitin sinne, niin pitää tietysti katsoa, että sitä lämmittimen ilmaanottoa ei tukita millään tai mitään tavaraa ei laiteta siihen lämmittimen päälle. Yksi hyvä vaihtoehto on katsoa hyvin tarkkaan ne käyttöohjeet, että sillähän se hoituu, kun noudattaa niitä käyttöohjeita, mitä se valmistaja on sille laitteelle antaa. No mitä sitten, jos mulla olisi semmoinen epäilys, että meillä olisi nokipalo, niin mitä siinä kohtaa täytyisi tehdä? No ensinnäkin se nokipalo tunnistaa siitä, että tulee semmoinen poikkeuksellisen voimakas veto sinne hormiin, ja sitten varsinkin pimeäseen aikaan niin saattaa nähdä, että sieltä tulee ihan kipinöitä sieltä horvin päästä. Ja vaikka se niin kuin pesä olisi jo sammunut, niin se veto edelleen jatkuu siellä. Ja jos sitä nokipaloa epäilee siellä asunnossa, niin siinä kohtaa on hyvä soittaa 112, ja sitten palokunta tulee paikalle ja arvioi sen sitten tarvittaessa, että katsotaan just ne läpiviennit ja se hormin kunto siinä kohtaa. Periaatteessahan nokipalo ei ole mitenkään erityisen vaarallinen niin kauan kuin se pysyy siellä piipussa. Se piippuhan puhdistuu sillä, että se noki palaa sieltä pois. Mutta se ongelma on se, että se saattaa esimerkiksi se pikinoki saattaa muurata sen piipun umpeen, jolloin se piippu tukkeentuu ja se voi haljeta. Tai jos on sitä kovasta lämmöstä se piippu haljennut, tai sitten juurikin, niin kuin aikaisemmin puhuttiin, niin jos siellä läpiviennissä on eristys huono ja se pääsee lämpenemään ne rakenteet, niin siitä voi tulla se tulipalo. Parempi se on katsoa, kuin katua sitä sitten.